No niin, terve taas sinne Finland Gamersin katsojille. Mun nimi on KKL ja täällä mun seurassani on... Minecraft Miikka tälleen pitkästä aikaa. Niin tosiaan me ei olla kuoltu, mutta meillä on ollut vähän koneiden kanssa kummallakin ongelmia tai lähinnä netin kanssa, että ei ole pystytty videota kuvaamaan ja tosiaan heti kun pystytään saadaan Minecraft-serverit kuntoon, VF pystytään kuvaamaan, niin meiltä rupeaa taas tulemaan videoita. Älkää huoliko tosiaan. Tuossa lähimmän, varmaan ensi vuoden puolella rupeaa ensimmäisiä tai pitkästä aikaa videoita taas putkahtelemaan sinne YouTuben puolelle teidän katsottavaksi. Mutta olikos meistä muuta? No, eipä sinänsä. Että... Siinä on suunnilleen selitetty kaikki ongelmat, mitä meillä on tässä ollut. Mutta olisiko se tällä kertaa moro? Me nähdään sitten uusien videoiden parissa. Moro!